Hyvää marraskuuta myös minunkin puolestani. Me ollaan täällä puhumassa elämästä ja kuolemasta. Ja usein kuulee sanottavan, että elämä itsessään on pyhää ja sitä pitää varjella kaikin tavoin. Mä oikeastaan ajattelen että elämä on ennemmin malja, joka kannattelee sitä, mikä on kaikkein syvintä ja kaikkein pyhintä, ja se on se meidän minuutemme. Meidän minuutemme on ikään kuin istuu tässä elämän maljassa, ja se on se, joka jokainen meistä on. Se on se minä, joka olen se ainutkertainen yksilö. Ja tämä minuus, se minä, se on se, joka ei kuulu kenellekään muulle kuin meille itsellemme. Kukaan muu ei sitä voi tuntea samalla tavoin kuin me itse. Ja silloin minusta on arvokasta ja järkevää ajatella, että silloin kun sitä minää uhkaa tilanne, jossa ei ole mitään toivoa, jossa on edessä vain pelkkää kärsimystä ja ahdistusta, niin kuin täällä on sanottu, niin silloin sen minän pitää pystyä olemaan autonominen ja päättämään ikään kuin sen elämän maljan murentamisesta. Et sillä lailla ainoastaan me voidaan ajatella, että me pystytään ylläpitämään sitä itsetietoisuuden liekkiä, joka on se meille kaikkein oleellisin ja me ihmisyyden määrittävä perustekijä. Ja sen takia mä toivon, että kun nyt eutanasiasta puhutaan ja varmaan puhutaan ja keskustellaan tästä eteenpäinkin, pidettäisiin mielessä se, että minuus on ikään kuin lahja, joka nousee siitä elämästä, mutta elämä itsessään voi olla elämää tunnottomana tai kipujen vallassa. Sitä elämää itsessään ei tarvitse niin paljon ajatella kuin sitä, että mikä on minulle itselläni parasta ja kukapa sen muu pystyy päättämään kuin minä itse. Kiitos.